Onko päällä? On. No niin, terve. Nyt kokeillaan vinopenkkiä käsipainoilla. 40 kiloa. Katsotaan montako menee. Ja nyt tehdään parhaamme. Olkapää alkaa pikkuhiljaa olla kunnossa jo. Vinopenkkiä pystyy tekemään, mutta ei tasapenkkiä. Eli tällä kertaa otetaan käsipainoilla. Ristus. Saatana. Hyvä. Vielä yksi. Menee. Vielä. Vittu, vielä yksi. Vielä yksi vaikka. Perkele! Paina. Hyvä. Hyvä.